Alo? Eiks tää sinä, Jarno? Hei, ne palkat ei tullut vieläkään. Mulla alkaa remppalaskut painaa päälle. Ei, tää on Jukka. Hetki, yhdistän talouteen. Jaakko, talous. Eiks tää, Jarno, taas sinä? Joo, ihan sama. Mulla alkaa loppu kärsivällisyys. Mä juttelin jo juristinkin kanssa. Hetki, yhdistän palkanlaskentaa. Hei, mitä pelleilyä tää on? Eiks me voida...